älykästi yli siniviivan, vie kulmaan kiekon, kiertää maalia vauhdikkaasti, Turunen ottaa hänet, nyt pitäisi tulla joku kohdata kiekon ja näin Rauli Raitanen Alaskasta kotiutuneena perjantaina kone tuli tänne ja näin on Ruusunen kahden maalivahdin kanssa, nostaa rystystä päin, pääsi aivan poikittain maalin eteen ja kakkosi. Siis Ruusunen, Raitanen ja laidassa Tuumi, nyt on kolmonen jäällä, siellä Jaakko Virtanen saa oikean laittaa hyvää syötyä, loistava laukaus yläkulmaan kohti, mutta hyvin ottaa Hannu Kampuri takavuosien maajoukkojen maalivahti kiinni niin, että Rytty C rinnassaan pelaava koko kapteeni Risto Kerminen. Ja toi hyvin alan nurkasta ja vauhti on vaikka muille jakaa. Ei voi olla yli punaviivan. Hieno syöttö Karille. Ja nyt Kari ajaa maalille, mutta heittäytyvä pelaaja kaataa hänet. Niin Mailoinen ja kiekko takaa. Levolle tulee tuolta päädystä ja Levo nostaa yläkulmaan ja tasoittaa pelin yhteen kun Makkonen makasi jäissä. Se oli hyvä hyökkäys pojilta ja tuli komea syöttö maalin eteen ja se oli kaiketi Eivola, joka sen sieltä sitten työnsi. Ja Pratsa Levo paukautti kiekon häkkiin. Näin on ne tilannetta ja Levo on maalitiko paikalla, mutta suutiin poukkoilevan kiekon ohi. Ai että sai hyvän syötön Santaselta tuohon kahden miehen loistava hyökkäys. Santanen pelaa kyllä älykkäästi, pelaa tilaa muille. Eivola maalin takana, nyt siitä syöttö eteen. Ulkkulutila ei ole ketään, Eivola menee ja yrittää yksin. Kyllä kaksi kertaa, kolmekin kertaa verkkokin heiluu, mutta siellä oli luisti maalivan. Sitten Petri Pulkkinen pystysyöttö. Heikki Mattila tilaa vauhtia, tämä A juniori, joka pelaa erittäin hyvin. Sitten Jaakko Virtanen ja poikittaisi syöttö ja koululaiset pistävät omiin kiekon. Oliko Lävin tuossa Lävissä maailma vai McColta, niin jompi kumpi siinä. Kyllä Kari Makkonen sieltä. Harri Aho, joka lyödään samaan nippuun, eli kärppä pelaajin Haapaniemi saman tien yli hyökkäys siniviivan. Raitanen ottaa miestä, kuka ottaa kiekkoa, Raitanen kyllä runnoo sen. Yksi hyökkäys sitä. Se on 3-1, Raitanen, kiekko ja Ruusunen ja sitten pojat missaavat. Raitanen uudelleen maalille, Tuumi ei pysty hänkään nostamaan ohi Kampurin kertaa kaikkiaan. Ei voi muuta sanoa, että oi voi sentään. Kyllä pojat. Ässien hyökkäys välillä 9 minuuttia jäljellä ja Brad Beckin hieno syöttö Raitaselle, joka antaa takaisin. Beck tekee maalin, tekee ensimmäisen liigamaalin, se Kampurin torjuu, mutta Beck vetää niin tää roikuu. Siinä kyllä mailan saa vaihtaa välittömästi, hän ampuu tuosta B-pisteiden välistä suurin piirtein 8 metriä maaliin matka aivan keskeltä täräytti. Kampuri torjuu kyllä puolittain, mutta sinne kiekko luiskaa tietämällä Brad Beckin. Ensimmäinen SM-liigamaali ja kiekko varmasti tuotiin miehelle hyllyn laitettavaksi ja laitetaan siis sitten vielä kultaisilla blanketilla. Näin heittää sieltä Sami Ruusunen kiekon ja Jukka Suuriniemme tehtävän huolehtia tuo. Täällä on puolustuksen Nikander Levo ja sitten Saarikoski Makkonen hyökkäyksessä. Siellä kiekko tulee vasemmalle, Levo lähtee nopeasti keskeltä mukaan. Makkosella on kiekko, kahdella yhtä vastaan painetaan Levo maalille ja sinne menee kiekko maaliin! Kovea upea maali, Kari Makkosen syöttö, loistava kaunis. Levo teki muistaakseni Hämeenlinnassa myöskin alivoiman maalin, joten ei tehnyt vaan Raumalla, Raumon Lukkoa vastaan. Näinhän se oli ja jälleen paukkui 4-7. Oli jälleen pelata osataan 4-7. Hyvästä esityksestä huolimatta siis sanoisin, että tämä ja sitten Saarikoski menee sitten Kampurin kanssa kahdestaan. Pääsikö syöttää taakse vielä ja maali! Maali! Nikander tuli takaa ja Saarikoski antoi takaa hurrum, hei syötä tuossa ajoi maali kulmalta ohi ja sinne menee Niksu pisti. Kaksi maalia vajalla. Torjunta, reboundi uudelleen ja jalkojen välistä meni maaliin. Ei mitään palo, mulla on mennyttää käsiä kiekkoon maalissa. Mutta peli on puolettu poikki ja nyt on sitten pieni kukkotappelu valmis tuolla maali edessä. Ja tässä tulee ihan kiva tunnelma, vielä on tullut loppuun. 40.